Joo, eli tässä on. Joo. Meillä on ihan sikaino kämppä. Kuka koputtaa? En tiedä. Ei, moi. Moi! Mitä tää on? Täällä oli vastaanotto terveisiä. Tervetuloa meidän yölapset. Kiitos. Puolari ja vahtapakkeja. Okei, kiitoksia tästä. Wow. No niin. Joo, nyt on. Tää on aika sanattoman. Joo, vautsi. Tää on meidän Gossip-kiertojen viimeinen hotelliyö ja meitä vähän ilmeisesti hemmotellaan. Ollaan vissiin tehty ihan hyvää työtä sitten toivottavasti. Me ollaan Turussa. Haluatko Mimmi esitellä tätä meidän huonetta nyt? Joo, mä voisin esitellä. Kiitos. Kiitos paljon. Joo. Kiitti. No joo, mitä ihmettä? Mitä tapahtuu? Niin. Täällä on meidän pikkuvessa. Me saatiin siis pikkusen parempi huone kuin mitä normaalisti. Tai siis ainahan meillä on tällaiset huoneet. Joo, tietenkin. Tämä on sitä glamour-elämää. Tässä on tämmöinen lounge, johon nyt tuli just näköjään pari kuohuviinipulloa. Voi apua. Ne ei selkeästikään tajua, että me mennään tosiaan aamusta töihin. Kahvinkeittonurkkaus. Joo. Sitten, eipä siinä vielä kaikki. Joo. Meidän ehkä täytyy ottaa lasilliset kuohari täällä, mistä me nähdään meidän rakas työpaikka. Mut me ei kyllä mennä sinne huomenna. Ei mennäkään, kun mennään huomenna Raision mylly, eli täällä me ollaan Turussa. Meillä on oma parveke meidän hotellihuoneessa. Me ollaan ihan fiiliksissä, tai jotain ihan sikasiistiä. Joo, me ollaan oltu koko päivä kuvauksissa ja tää on ollut aika rankkaa päivä. Joo. Niin, no ei siinä makkari. Noniin. Eli pari sänky saatiin, se pitää tietenkin olla heti niin kuin meillä tiedetään. Ja sitten kyllä. Mennään vielä tänne. Eli sitten täällä on meidän kylpy, tuossa on Mimmin kylpy ja tuossa on sitten Pepin kylpy. Justi se näin. Näin, ja Niin, sitten ja täällä on siis hammasharjoista lähtien. Joo, ja se on aika hyvä, koska mä unohdin mun hammasharjan, niin Mitä muuta? täältä löytää. Pumpulipallo. Pumpulipuikkoa ja laastaria. Tässä. Oi! Siis huulirasvakin. Tästä tulee ehkä tappelu. Siis ihan mieletöntä. Mimmi, mä luulen, että me laitetaan nyt meidän noi kylpytakit päälle. Mikäs kokonissa? Niin parempi tarkistaa. Sitten me voitais vähän syödä sushi, eli me käytiin Hanko-sushista hakemaan vähän. Ja sitten me ehkä mennään nautiskelee lasilliset kuohariin tähän meidän olkkariin. Ja moi, mä oon täällä näin. Tosiaan Gossip-kiertue alkaa päättymään tässä nyt tältä vuodelta. Huomenna viimeinen etappi 20 taloa kertaa. 20 kertaa. 20 kertaa, niin, no jo 20 taloa, koska aina sitten on käyty pari kertaa jossain ehkä, mutta ihan mielettömän hyvä fiilis. Tää oli niin siisti lahja. Kiitos Hamburger Börssin vuoropäällikkö, joka sattui ottaa meidät vastaan ja sanoikin, että teiltä taitaa olla jotain tekemistä sen vaatemalliston kanssa, niin kyllähän meillä taitaa olla. Jee, me ruvetaan Yes. Nyt me ruvetaan viettää ihanaa iltaa. Kaikille terkkoja täältä. Moi moi!